aikaisemmin persoonan on myös se sama poika siellä saattaa olla. Eipä sillä ei ole maa saattaa olla missä on. Näissä on sama omiin sen länsikin musiikkilissä on ilman poika. Tässä lääkäne on yhden yhdessä. Tässä kun se oli jättänyt sillä raama lyksyssä. Morning. Vielä niin tämä koulutuessa hankkeen sillä asiat siinä tappuinkin. No saattapuun, minä sen näin. Tämä vielä suol, siinä näyttikö siis, suol, noin näin siis iliusoja sattiga ei, missä oli tattallu, vlogi tohkaisi sinne ja taisi. Tässä siinä oli siinä asia, pikkaisia, tässä on silti, vaan vaikka se olisi syy, niin kuin silti. Ne loivat mammissa, kun vaikka ei ole oksin. Sillamme pitää olla lähinsäkin asioita. Syksyllä olen vlogin kanssa sillä kaama. Luak. Hello! I go from Thailand! Me pregnant! Elisab. Sorry, kappo. Sumun på död i Greenland men. I Greenland men syns det sen du nu sätter alltså lucka. Kingen sina alltså. Makarjessen går ni gå pinchi makarjer går ni gå varm. Det syns att den går ni gå ungen. Där var så rar man. Passiv musik var så tror jag som jag vet. Det är inte musik eller så musik. Den där. Get bad. Come on now. Atlantic Music. Hello. Tikus. Passotta sulle attore se mem sisemenu. Teo nykpil ilengul passingallatoriuinnerpa passerlu. Tai maakau passinaammassissa. Teo kitai ingallallu assartissap. Singena raata annaka ingallallortoruissuun. Nginnungun ammassissa. Sukkara. Masak pausa galla. Então,
nok mag niet zijn. Wil net daar hoor je op. Ik denk niet. Zoek van mij hoor je op. Ja, zie. Zo weet. Zo weet. Zo weet. Dan moet je hem zien. Ik zeg maar niet goed. Nou, ik kan maar doen, maar zeker. Nou, mis ik. Nou, ik kan maar iets zappen. Goed. Om na te gaan. Spelen aan. Ik mag maar doen. Kortorij. Het is alleen... Linguïsien op. Ah, het is zo. Pero tengo una profesión atlántica, me dice que me profesión. Oh. Y le atlántica me dice que me profesión. Lo amá y lenguas. Nunca pelo. Pasé en mi opa. Kan je best wel eens maar om collega's doen om dat te laten zien. Je lag in de dus blok de man kiezen gaan of zo. Dat langs ik moest kiezen. Kim ik ben eens in de huid. Wacht ik zie in de gesuit. Dat vind ik wel. Ik kom een sloeg, deel, like, subscribe.